Mr. Lonely, I have nobody on my own. Naamaan nyt. 3, 2, 1. Muista ruukkujääri. Nuke. Kyllä clean. Ermon. Kevyt Ostakaa alus. kivet. Ja viinat. Kivi on meille. Ostakaa cooldownit. Ja ihan perseeseen kiinni. Ihan mun... Käytän kuplon. Green, green. Käytin sitten innerin tässä. Oho. Noi adit vähän lyö. Ei sinänsä paha, että meillä on yhtään manaa, jos tulee red. Toi pitäis saada tapettua. Kuolee, mutta se on näitä adejakin. Muniin. Mun... Redi nimmelee, voi mennä hakkaa. Mä vedin piden. Tossa. Yellow. Pehmittäkää sitä manaa voidia. Ruikku vois pehmittää. Joo, mun on annettu prototiippana. Siis no tosessa. Ei keulita liikaa sen manavoinnin kanssa vielä. Menee aika kauas toi manaa voida. Se on nyt hyvä rangella. Äitä soppaa. En heitä kun en manaa nyt heitä. Mitä soppaa hiili. Tän rouskuun yhden soppaan. Maikki tankkoo. Se maikki. Heitä rousku. Noomo. Ja ruikku. Ja maikki. Purple. Kerman. Jermen. Mulla on raidikupla taas up. Ei tarvinne tappaa manaa voida, mulla on ainakin mana. Ei Sitä saa. muutenkaan tapettis. Ei sitä tapettis muutenkaan kyllä tässä nyt kun miettii. Et tullu vielä lustiva, että missä vaiheessa. Heti kun tulee passeja ilman plää. Mitä sitä ei tuu? Sitten vaan vetää viime paseessa. Jep. No niin, prepare for German shitstorm. Onks cooldownia ollut mitään? Joo, mulla On.
Liian vaus menee loppuun. Green. Ai saatana tää sakko. Oliko sinne punaista? I'm trying to help you. Ei oo punaista. Mut sitä käytän silti sama. Joo, että pystyy näitä meleitä kumminkin. Nyt on manaa voidu. Ja soppaa yhden hiili. Menkää manavodin lähelle. Meikä voi. Heitän soppaan toisen. Älä! Maikki tak. Moikki. Nous. Yellow. Lustipa se. Lusti vai? Muistakaa Tuli tässä levittää. manavoidia. Tulee. Tää on se ainoa pase, missä levittäydytään. Mutta lusti silti. Ottakaa. Kun lusti tulee, niin käyttäkää Nyt se depsipotut. pehmittää sitä vanhaa voidia. Lustista kun manavoit on tapettu. Ei nyt eikö se kannattais vetää heti. Kyllä se No pitää jumala. vetää. Leviää, levitä, leviää, leviää. 4 yhden. Manavoidi kuolee. Mikke ei ruukku menee hyvin. Ui, mikä ei enää yhtään mä. Mä hiraan rouskuun ja hoinusta ja selkeä myttyä ruikkuu. Makkaratankka. Soppaa yhden rouskuun sen jälkeen. Äkki pistää yhden. Soppaa yksi. Resettas kaikki. Moi. Vikat limat vielä. Yellow. Hyvä. Nice, helppo pas. Lättekö te makkara? Älkää räjäyttäkö soppaa. Soppa hiljaa. Nyt saa Vanha manamies. Sitten heti kun lima antaa. Pehmeä. Manavoidi. Kivasta ja... Ei oo punaista, mutta sitä käytän nyt. No. Ei oo. Ja nyt polttakaa sit kaikki Kyllä se CD. manaa void se vanha. Manaa voi AOE tappaa vielä nopea. kuitenkin edit. Joo. Ne käy vähän lähennäs voidia. Heitä soppaa hiiliä, tekee ruikku. Mä käytän soppaa. Heitä suhu, Maikki tak. myttyy. Vetäkää kivet, jos et oo vetänyt tässä, jos menette low. Heitä mikeen. 2. Laittakaa mikeen jotain semmoista hiiliä, joka se stackkää. Nukepomo. Nuke. ignorate. Omo nukkee. Modaan. All Mikke se mätti. hiili. Heitä Mikke se. Vittu helppo ku heidätte! Ei tarvii hiili. Paska. Armipaskaa. Tankkipaskaa. Konkkupaskaa. Paskaa Rat joka Maikki. puolella. Haluatko tota? Ei kun tuon Maikille. Syntymäpäivä lahja. Niin on, sulla on se shared lootti parempi. Se on